Eli hyvää toukokuista torstaita kaikille ja tervetuloa tämän kevään viimeiseen Suomen Palopäällystöliiton varautuminen ja väestönsuojelun jaoksen tunti turvaa -webinaariin. Ilahduttavaa nähdä, että teitä on ruutujen toisella puolella näin paljon. Minä olen Tiia Tiesmäki ja toimin jaoston johtokunnassa viestintävastaavana. Ja minulla on kunnia toimia tämän webinaarin moderaattorina. Tänään webinaarin aiheena on pelastustoimen materiaalinen varautuminen ja aiheen alustajana toimii erityisasiantuntija Marko Hottinen sisäministeriöstä. Alustuksen jälkeen kommenttipuheenvuoron esittää Huoltovarmuuskeskuksen varautumispäällikkö Katja Ahola. Hyvää huomenta ja toivottavasti näkyy diaesitys taustalla pelastustoimen materiaalinen varautuminen ja meikäläisen nimi. Lykäisenestä taustalta parikymmentä vuotta pelastustoimissa päätoimisena henkilönä. Palomiehestä pääkaupunkiseudulta edennyt Kanta-Hämeen kautta Oulu-alueelle, käynyt välillä ihan harmaa suolella töissä ja viimeiset 10 vuotta tuossa Oulu-Kolismailla vuoropalomestarina ollut ja siinä aikana sitten opintoja käynyt läpi. Ja miksi aihe kiinnosti viime vuonna lähteä ministeriön tekemään, niin vähän liippaa tuotantotalon diplomi-insinööri ja insinööriopintoja ja sitä kautta myös sitten on perehtynyt tähän yhtenä osana niin kuin tuotannon ohjausta voidaan katsoa, että miten materiaalinen tämmöinen MRP-laskenta kautta muun matkassa mukana. Tarkoituksena on teille vähän avata vaan, että mistä pelastustoimen materiaalinen varautuminen voisi muodostua vuonna 2020-luvulla olemassaan. Ja otetaan tuosta kamera pois, niin toimii yhteydet ja päästään itse aiheeseen. Ja toivon, että tässä vaiheessa, kuten tuossa Tiia kertoi alustuksessa, nimenomaan korostan, että palautteen anto on täysin anonyymi ja toivon rohkeasti palautetta sitä kentältä. Ajatuksia ei ole hirveästi vielä jaoteltu. Me ollaan helmikuussa käyty vähän tämä sama aihetyyppinen luento pelastusopiston varautumisseminaarissa, missä osallistujat saavat kommentoida meille päin takaisin sitä kentän ääntä ja sitä nimenomaan tarvittaisiin työn jatkamisessa. Ja tämä on vasta luonnosvaiheessa, asia on menossa eteenpäin koko aika ja on asioita, mitä tapahtuu ja teille tulee sitten tuohon viestikenttään, miten te liitytte Flingaan olemassa. Siellä ylhäällä on semmoinen kohta kuin Send, ja sitten valitsette kolme ruutua. Violetti on positiiviset, harmaat on negatiiviset, kehitettävät asiat on vihreänä, ja sitten Message-kohtaan kirjoitatte sen, mitä te haluatte tuoda viestissä esille. Mutta mitä se pelastustoimen materiaalinen varautuminen on? Niin siinä on nyt tämmöinen sanapilvi kuvattu hyvinkin monesta osatekijästä, osa-alueesta koostuva kokonaisuus. Vanha ajattelumalli, että meillä olisi tämmöisiä niin sanottuja maksimaalisia varastoja jossakin jotakin tilannetta varten, niin ei ole enää nykypäivän tämmöistä materiaalista varautumista olemassaan. Ehkä enemmän pitäisi puhua materiaalisaannin ja saatavuuden varmistamisesta sieltä ihan tuotantolaitoksen lähtökohtasta sinne viimeisen käyttöpaikkaan onnettomuuskohtaan kohtaan, missä sitä materiaalia käytetään. Siellä on logistiikka oleellisena matkassa mukana. Paljon liittyy ennakkovalmisteluja, sijoittamista, strategista ja reaktiivista hankintaa, materiaalien määrää, materiaalien varastointia, erilaisia kustannushyötyjä, reagointiaikaa, miten optimaalisesti materiaalit ja varastoinnit voivat olla sijoitettuna. Niin siitä oikeastaan kokonaisuus se muodostui. Ja toivottavasti tämän tunnin jälkeen pikkusen voisi muodostua sellainen käsitys, että mitä ollaan ajateltu. Mitään ei ole tällä hetkellä vielä lyöty lukkoon, vaan me ollaan selvitetty ensimmäisen vuoden aikana viime kesäkuun alusta jälkeen tämmöisiä kokonaisuutta, tulevaisuutta palvelia kokonaisuuksia, jolloin me oltaisiin vahvempi, kriisinkestävämpi ja kykenevämpi vastaamaan niihin palvelutarpeeseen. Mutta ensinnäkin mä lähden siitä ajatuksesta, mistä on tuossa vuoden aikana noussut liikkeelle ja mitä on niin kuin penkonut läpi tuossa diplomityötä tehdessä tämmöistä tausta-aineistoa, miksi varten me ylipäätänsä tehtäisiin materiaalista varautumista. Ja tämmöisen johtopäätöksen olisin tulossa, että meillä varautumisen tavoitteena voisi kuvata seuraava. Meillä olisi ennakoiva materiaalinen varautuminen. Se mahdollistaisi joustavan ja reagoivan pelastustoimen suorituskyvyn tukemisen, jossa meillä on oikeanlaiset, yhteensopivat ja yhteentoivat materiaaliset resurssit vaadittuna määrinä, vaaditussa paikassa, oikeassa järjestyksessä, saavuttu, haluttu vaikutus määritellyssä olosuhteessa. Eli tämmöinen tietynlainen kuvaus, että mitä sillä materiaalisella varautumisella pyritään tekemään. Se tukee sitä päivittäistä yksittäistä pelastustehtävää aina sinne poikkeusoloihin tai laajamittaisen suuronnettomuuteen saakka, että meillä olisi riittävä määrä niitä oikeanlaisia materiaaleja käytettävissä.
Mutta sitten on haasteena se, että miten me luodaan pelastustoimelle materiaalisen varautumisen yhdenmukainen hallinta ja ohjaaminen, vai kysymyksenä onko meillä sille yhtenäistä tarvetta olla olemassaan. Ja viime kevät ehkä osoitti sen pelastustoimen osalta ja monenkin muun osalta, että onko yksittäiset toimijat riittävän vahvoja tällä hetkellä hankkimaan niitä materiaaleja, saamaan niitä tuolta maailmalta, vai pitäisikö olla meillä isompia keskitettyjä kokonaisuuksia, jolloin meillä olisi vahvemmat hankintatoimet. Jotta ennen kuin lähdetään itse miettimään, mitä kokonaisuus meillä olisi, niin mä lähtisin tarkastelemaan, mitä ne materiaalit meillä ovat. ES-AVI on 2018 tehnyt selvityksen, SM-2019 pelastuslaitoksille. Tätä samaa asiaa vähän sivuuten, ei niin laajamittaisesti. Siellä ei löytynyt kummastakaan tämmöistä yksiselitteistä käsitystä, että mitä ne materiaalit ovat ja kuinka pitkäksi aikaa niiden pitäisi pystyä varautumaan pelastustoimeen. Puhutaan, osa näkee, että se on viikko, osa näkee, että se on aamusta aamuun, osa näkee, että se on yhden sodan kestoinen aika. Ja mitä ne materiaalit ovat, osa näkee, että se on näkkileipää, osa näkee, että se on polttoainetta, osa näkee, että se on sammutusainetta. Meillä ei ole semmoista yhteistä kokonaisvaltaista näkemystä tällä hetkellä. Ja tässä kontekstissa, missä käydään läpi, niin meidän materiaalit nyt kuvastavat näissä niin kuin organisaation resursseja tämmöisen jatkuvuudenhallinnan näkökulmasta, voimavaroja ja erilaisia välineitä Euroopan pelastuspalvelun raportin mukaista matkasta. Ne on osa valmiutta ja kapasiteettia, niin määrällistä kuin laadullista kapasiteettia olemassa, osa toimintavalmiutta ja osa huolto- ja tukitoimintaa. Sitten ne voisivat katsoa myös siltä näkökulmasta, että materiaalit ovat osaratkaisu siinä suorituskyvyn tuottamisessa, ja sen lisäksi ne ovat suorituskyvyn osavaatimuksia. Ilman niitä ei pystytä esimerkiksi palavan nesteen säiliön tulipalon sammutukseen. Siinä olisi niin kuin se, että miten yksiselitteiset materiaalit voitaisiin määrittää. No, miten me sitä on ajateltu, tätä materiaalista varautumista? Niin, se olisi tämmöisen varautumisen ja valmiuden integroitu malli, ja sitä tarkasteltaisiin häiriötilanteiden, eli onnettomuuden häiriö poikkeusolojen aikana tämmöisen kokonaisuuksien avulla, jossa ennen sitä häiriötilannetta tai sen aikana ja sen jälkeinen aika muodostaa erilaiset materiaalitarpeet. Nimenomaan se etu ennen, että paljonko meidän toimintavalmius ja suorituskyky tarvitsevat niitä materiaalia häiriötilanteen aikana, paljon, miten me käytämme niitä materiaaleja, mitä meillä pelastustoimella on, ja sen jälkeen, kauanko meillä kestää saada materiaalit, varastot täyteen, jos me olemme tyhjentäneet sen. Tällä hetkellä toimitusajat, niin kuin, oliko eilisessä Hesarissa, autoteollisuus seisoo, ei ole komponentteja. Kesä 18, peruspaloletkujen saanti maailmalta kesti kuukausia, olikohan 4-5 kuukauteen viime keväänä. Kauanko meni, että raporttien mukaan meni useammalla pelastustoimen laitoksella useita kuukausia ennen kuin se kapasiteetti saatiin sinne varastoihin takaisin, mitä oltiin suojavarusteissa käytetty. No, se on jatkuvuuden hallintaa. Näen tällaisen osalta tarkastella, miten ne pelastustoimi pystyy palveluita ja tehtäviä toteuttamaan, jossa varaudutaan niiden jatkumiseen. Ja tässä niin kuin näkökulmana se, että miten toteutetaan sitä materiaalihallintaa ja saantia sieltä toimitusketjusta, materiaalien virtausta, varastoinnista sinne tehtäväpaikalle tai paloasemalle, ja miten ne on varmistettu sitten se koko varastointi, että niitä on riittävä määrä, ja tarvittaessa sitten vielä mennään sinne, ulotetaan se syvyys sinne huoltovarmuuden saakka, että onko sillä toimittajalla mahdollisuuksia esimerkiksi raaka-aineiden varastointi tai joihinkin muihin kriittisiin toimintoihin, niitä valmistaa niitä tuotteita, mitä meillä on ollut. Tähän liittyy haasteena esimerkkinä COVIDin kriisin matkassa mukana tullut esimerkiksi tiettyjen painamalaitteiden varaosien saanti, koska ne ovat lääkintälaitteita ja kaikkea muuta, mitä on noussut esille viimeisen vuoden aikana. No, se materiaalin varautuminen on meillä pelastustoimella olisi kyky selvitä ja selviytyä niistä tehtävistä tai palveluista, mihin ennakoidaan ja tehdään etukäteisvalmiutta matkassa mukana. Ja ehkä se pelastusmateriaalin varautuminen pitäisi muodostua kolmesta valmiuksesta, mistä yhdet ovat ne hallinnolliset valmiudet, eli päätöksentekokyky, tietää kuka ja kenen vastuulla mitkäkin materiaalit ovat,
erilaisissa valmiustilanteissa. Niihin on osoitettu ja on olemassa riittävä rahoituskapasiteetti hankkia, ylläpitää, kehittää. Ja sitten viimeisenä kädessä se muodostuisi kolmannesta osallista, että niitä on riittävä määrä meillä tässä maassa. Ja käydään esimerkkinä tuossa esimerkityksessä yksi karkea lasku. No se on edelleen palvelun rakentamista, että meillä pelastustoimella olisi sitä toimintaympäristöä vaatimuksia vastaavat resurssit käytettävissä. Ja ne olisivat myös sitten jollakin lailla valmiudessa. Ja se valmiuteen liittyy sitten myös osaaminen, että osataan käyttää niitä materiaaleja. Ja tähän tarvitaan riittävät resurssit, jotta sillä pelastustoimilla saadaan joku vaikutus joko tunnistettu tai tunnistamaton vaikutus siellä aikaiseksi siellä häiriökautta onnettomuustilanteessa. Ja nimenomaan korostetaan sitä, että normaaliolojen valmiudet tai normaalien valmiudet muodostavat ne poikkeusolojen rakenteet, ettei lähdetä erillisiä rakenteita poikkeusoloja varten tekemään, vaan meillä olisi normaalioloissa oleva palikka tai kokonaisuus, jota me pystymme poikkeusolossa samalla lailla moninkertaistamaan sen tehtävien määrän, mitä ne poikkeusolot vaativat, jotta se hallinta ja hallinnointi olisi riittävän helppoa ja yksinkertaista. Tähän samantyyppisen ratkaisun ovat tuolla humanitaarisessa logistiikassa maailmanlaajuisessa menossa tällä hetkellä, että heillä on moduuli 1, esimerkiksi lääkkeet, jota sitten siinä on tunnistettu tietyt materiaalit, ja sitä kun tietyssä onnettomuus- tai häiriötilanteissa tulee, niin sitä moninkertaistetaan vain riittävän monta kertaa, niitä moduuleja lähetetään sinne paikalle. Mitä se sitten on se materiaalien varautuminen? Huoltovarmuuskeskus on määritellyt sen, että se on valmistautumista materiaalien saatavuusongelmaan TEPA-termipankin mukaan. Ja nyt sitten sitä saatavuusongelmaa voitaisiin tarkastella vähän eri näkökulmista. Ja yksi on se, että se materiaali tulee kulutusprofiilin muutos. Eli erilaiset häiriötilanteet, onnettomuustilanteet kuluttavat materiaalia eri lailla. Tai niihin voi kohdistua yksittäiseen materiaaliin huomattava kulutus ja ennuste. Esimerkiksi niiden hengityssuojien osalta viimeisen kevään aikana niin kulutusprofiili muuttui ihan erilaiseksi kuin se oli ennakoitu. Samalla lailla liittyy sen kysynnän tarve, eli kuinka laajasti niitä tarvitaan. Onko kyseessä vain pelkästään kansallinen maanosa vai koko maailmanlaajuinen tarve määrittää sitä, että paljonko niitä materiaalia on saatavissa sieltä maailmalta. Ja tässä niin heijastuu se autoteollisuuden tällä hetkellä oleva tämmöinen komponenttipula. Siihen voi liittyä saatavuushäiriöitä, arvoketjujen logistiikka, milloin on Suezin kanavassa laiva poikittain tai ei lentokoneita pystytä kulkemaan, tai mahdollisesti muut logististen ketjujen häiriötilanteet. Tietojärjestelmät eivät kulje tai autot eivät pysty liikkumaan. Sitten semmoinen näkökulmasta, että pelastustoimi on tottunut nopeasti reagoimaan, kuinka äkillinen se materiaalin kysyntänopeus on, paljonko niitä tarvitaan minuutissa, tunneissa tai vuorokaudessa, määrittää pitkälti sen, että miten ja mitä materiaaleja pitäisi varastoida, mitä pystytään sen häiriötilanteen jälkeen hankkimaan ja paljonko niitä on saatavilla. Ja haasteellista on määrittää yksilöllistä materiaalista tarvetta erilaisiin häiriötilanteisiin. On olemassa erilaisia matemaattisia optimointimalleja, missä useilla erillä matemaattisilla muuttujilla pystytään arvioimaan materiaalin saantia, mitä siellä tarvitaan, missä luonnontilat, sosiaaliekonomiset asiat, kysyntänopeus ja muut vaikuttavat sen materiaalin saantiin. Ja on valtavasti jonkinnäköinen arvio siitä skenaariopohjaisesti, että mitä materiaalia tarvitaan, kuinkakin paljon ja siihen pyrittävän vastaan. No, kehittämisen tarpeet. Neljästä näkökulmasta tarkastellaan, että meillä on tarve sitouttaa, ymmärtää yhteinen tarve, miten sitä rakennetaan. Meillä on oltavat oikeanlaiset rakenteet, prosessit, toimintatavat. Niihin rakennetaan tarvittavat taidot, kyvykkyydet, johtamiset ja tilannetietoisuus. Ja osana siihen liittyy organisaation tehokkuus ja suorituskyvyn parantaminen. Ja tästä muodostuu niin kuin se kokonaisuus. Minkälaista tietoa sitten materiaalisen varautumisen kehittämistyössä tarvitaan? Tuossa on 8 kysymystä, mihin pyritään vastaamaan tai ainakin hahmottamaan sitä. Ensinnäkin toimintaympäristöanalyysi ja uhkaskenaariot määrittävät ne suorituskyvyt, joita tarvitaan. Sen jälkeen suorituskyvyllä pitäisi miettiä, mitä vaikutusta sillä halutaan saada aikaiseksi. Toiminta, onko vain pelkkää rajoittamista, torjuntaa, jotakin muuta, mitä halutaan.
Sitten mennään sinne kyvykkyyksiin, mitä tarvitaan. Ja sen jälkeen ruvetaan miettimään, että millä materiaalisen ratkaisulla ne kyvykkyydet voidaan tuottaa, jossa tunnistetaan materiaalin laadut, jonka jälkeen pystytään laatimaan eräänlainen materiaaliportfolio, eli tämmöinen keittokirja, miten pelastustoimi toimii, mitä materiaalia tarvitsee häiriötilanteessa, ja sitten lähdetään niitä materiaaleja luokittelemaan. Ja nämä ratkaisut, ensin tunnistetaan materiaalit, sen jälkeen niin kun mietitään vasta määrällisesti, paljonko niitä materiaaleja tarvitaan, eli määritellään ne kapasiteetit, ja sitten lopullisesti määrät, jotka määrittää sitten hankinnan, hallintan, varastointi ja logistiset kapasiteetit kokonaisuudessaan. Ja sitten jossain vaiheessa katsotaan sinne lompakkoa, että paljonko se arvioidun elinkaarikustannuksen aika tulee maksamaan seuraavan 5-10-15 vuoden kuluttua. Siinä on se yksinäinen tieto, mistä lähdetään käymään läpi. Rautalankamallilla. No mitä se 2.0 meillä varautuminen voisi olla? Suorituskyvyn ja kriisisietokyvyn kehittämistä, jossa toimitusketjun häiriöt eivät vaikuta pelastustoiminnan palvelutuotantoon, ja meidän näkökulmasta myös, että kulutuskapasiteetin muutokset eivät vaikuta siihen palvelutuotannon häiriöön, vaikka olisi kuinka paljon maastopaloja tai laajamittainen merellinen öljyvahinko, olisi kyky vastata siihen torjuntatoimeen ilman, että meillä loppuu materiaalit kesken, niin paikallisen alueen kuin kansallisen tason valmiutta. Meillä olisi yhtenäinen näkemys kansallisesti, mitkä ovat ne materiaalit, mitkä ovat kriittisiä tuottamaan sitä suorituskykyä. Ja mahdollisesti myös sitten viranomaisten kanssa yhteistoiminnassa samanlainen näkemys, että eri toimijoiden materiaalit olisi yhteen sovitettavissa, yhteen toimivat, jopa tarvittaessa kansainvälisen pelastustoiminnan antamiseen sekä vastaanottoon. Meillä on tilannekuvaa ja tilannetietoisuutta, mikä muodostetaan erilaisen digitalisaation avulla, jossa kokonaisuutta hallitaan erilaisen inventaariotiedon tilannetietoisuuden avulla, että yksittäisen varaston ratkaisu ei muodosta kokonaisuutta. Siinä on toteuttamismallia, mahdollinen pelastustoimen järjestämislaki voisi antaa erilaisia ratkaisuja, ja siinä on kysymysmerkkejä perässä. Tämä lisäksi selvitettäisiin sitten poikkeusolojen vaateerilin varautumistarpeet ja toteuttamisratkaisut, mutta kysymys onkin, mikä on ne poikkeusolojen materiaalit, vai ovatko ne samoja materiaaleja, mitä meillä normaaliajan käytössä, mutta me kopioidaan vain riittävällä määrä niitä materiaaleja siihen poikkeusolojen varten. Pystymme jatkamaan tietyn ajan tekemään näitä pelastustoiminnan asioita, mitä meillä on normaalikin aikana olemassa. Joitakin erityismateriaaleja, mitä harvemmin tarvitaan, niin voisi olla sellainen ratkaisu siellä mukana. Ja siihen voisi liittyä erilaisia materiaalihallinnointivarastoita ja hankinta- ja ylläpitovastuuta. Sitten meidän pitäisi kehittää vähän varastointia, jossa ulotetaan kansallinen ja kansainvälinen ulottuvuus mukana, mahdollinen RES-EU, ja sitten tämän lisäksi, mitä Suomi tarjoaa materiaaliapua ulkomaille pelastuspalveluille, olisiko siellä mahdollisuus kierrättää esimerkiksi tiettyjä materiaalia, mitkä ovat tällä hetkellä niin sanottuja pilaantuvia, käyttöjältään rajoitettua, ja siihen liittyy varastomointia mallien selvittämistä. Ja sitten sidosryhmäyhteistyö muiden pelastustoiminnan kriittisten toimijoiden kanssa, missä voisi varastointijärjestelyt ja toimialan riippumattomien materiaalien tunnistaminen olla mukana. No miten tätä on ajateltu viedä eteenpäin? Siinä on tämmöinen karkea tiekartta, luonnos, missä eletään vuotta 2021, missä tällä hetkellä tehdään materiaalisen varautumisen esisuunnittelu ja vaihtoehtojen selvittämistä. Välillä mennään ylämäkeen hyvää ja välillä tulee takapakkia, mutta kokonaisuus rakentuu. Sitten jossain vaiheessa pitäisi rakentaa suorituskykyä, lähteä suunnittelemaan, mikäli pelastuslain uudistamislain mahdollisuudet sen suovat. Ja sitten sen jälkeen päästäisiin vasta kokonaisuudessaan rakentamaan, kun meillä on tietopohjaa, niin varautumisen suorituskykyä, huoltovarmuutta, ja jossakin vaiheessa muutamien vuosien päästä olisi ylläpito kansallisesti ja määritellyn elinjakson aikana. No, täällä on strategista suunnittelua, toiminnassa suunnittavia, koottavia palveluja suunnittelua niin kuin taustalla, ja tämän vuoden aikana mietitään, että mitkä ovat niitä suuntia, ja yhtenä osatekijänä on tällä hetkellä esimerkiksi suorituskykyä tuottavan materiaalin kriittisluokituksen hanke, esitys jossakin vaiheessa tällaisen matkassa mukaan, mitä yhteistyössä HVK:n kanssa tehdään. Siellä olisi materiaalisen varautumisen varastointimallia käytössä tuossa.
Sen lisäksi meillä on taustalla menossa näitä pelastamisen hankkeita, missä tietojärjestelmää pyritään kautta tietovaranto esiselvitystä, että minkälainen pelastustoimen materiaalinen tietovaranto tai tietojärjestelmä tulisi tulevaisuudessa olla ja mahdollinen tietojärjestelmän hankinta tai määritys jossakin vaiheessa. Ja tähän niin kuin liittyy voin tietyllä lailla myös sitten tuo RES-EU-järjestelmä, että miten ne kansalliset ratkaisut muodostavat sen kokonaisuuden, mitä voidaan hyödyntää kansainvälisessä toiminnassa. Että ei tulisi erillisiä ratkaisuja, vaan olisi yksi kokonaisuus. Ja tässä on tämmöinen hahmottelma täysin olemassa, että meillä on normatiivinen taso, missä lainsäädäntö ja muutokset. Sen lisäksi meillä on strateginen taso, mitä me velvoitettaisiin, tai velvoitettaisiin taso tarkoittaa sitä, että mitä se meidän suorituskykyt vaativat. Meillä on tunnistettuja suorituskykyjä ja skenaarioita, ja siellä on tunnistettu tiettylainen määrä materiaaleja, niin sieltä tulisi semmoinen velvoitetaso, että siihen me tähdätään, että se löydettäisiin se, vaikka 100 paloautoa löytyy. No sitten siellä on osittain taktista tasoa mukana, eli yhteistoimintajärjestelyllä tai YVA-alueella olisi tämmöinen tavoitetasot määritelty, mitä heillä pitäisi saada sen riskinsä mukaan, ja sitten on se paikallinen taso siellä mukana, missä on se omavaraisuus tiettyyn rajaan saakka olemassa ja heidän koulutustaso käyttää niitä materiaaleja. Eli sen perusjohtamistasojen mukaisesti niin kuin ajateltu. Tämä vaatii vähän uudenlaista ajattelua tulevaisuudessa, eli mitä me haluaisimme. Vaatii teknistä toteutusta jonkun verran. Meidän pitäisi pystyä hallitsemaan materiaalin joustavuutta, määrää, vaihtelua. Meillä pitäisi olla standardoidut materiaalit, mikä on kriittisyysluokituksella arvioitu, mihissä materiaalit ovat hajautettu ja tehty keskitettyjä ratkaisuja, jossa resurssitehokkuus, tämmöinen just in time, eli oikeaan aikaan oikeassa paikassa, ja ne pystyvät mukautumaan tilanteen vaatimalla tavalla. Me tarvitsemme uudenlaisia välineitä, käyttäjälähtöistä yhteistyöalustaa, missä digitalisaation, automatisaation ja verkostoitumisen avulla tuotetaan analytiikkaa siitä, mitä me tarvitsemme tunnistamassa, eli ennustavaa, ei sinne peräpeiliin katsottavaa analytiikkaa enää, vaan mitä meidän pitää pystyä katsoa tulevaisuuteen. Ja siitä se muodostuisi meille tulevaisuuden materiaalin varautuminen hallinto, eli älykäs materiaalihallintoon liittyen toimintatapojen mallien muutoksiin. Ja miten tätä niin kuin voisi kokonaisuudessa tarkastella, niin siinä on kuvattu, meillä on 5 isoa kokonaisuutta, mitä pitäisi tarkastella. Meillä on yhtenä osana johtaminen, missä määritellään varautumistarvetta, eli minkälaisia ratkaisuja meidän varautuminen tarvitsee, mihin liittyisi materiaalivastuita, tehtäviä, palveluita. Sitten me tarvitsemme tilannetietoisuutta, eli valmiutta, mitä käydään vähän tarkemmin ensi kaudessa läpi. Me tarvitsemme materiaalikokonaisuus, varastointia ja logistiikkaa mukana. Ja tämmöisestä näkökulmasta oltaisiin tällä hetkellä ajatusta niin kuin tarkastelemassa. Eli meillä olisi johtamisen, sen varautumistarpeen määritys ja tunnistus, jossa myös sitten voisi olla materiaalivastuuden tarkastelua, kuka ja mitkä organisaatiot vastaavat niistäkin materiaaleista. Siihen liittyy tietysti lakia, strategiat ja palvelut. Meillä on keinoja tunnistaa niitä kyvykkyyksiä, mahdollista rahoitusta ja resurssien kohdentamista. Tilannetietoisuus on iso tekijä, minkälainen ero meillä on sen tunnistetun suorituskyvyn ja halutun suorituskyvyn sekä olemassa olevan suorituskyvyn materiaalin osalta. Mikä käppi löytyy sieltä, että öljyntorjunta merialueen tarvitsee 70 kilometriä puomia ja meillä on tällä hetkellä vain 50 kilometriä olemassa. Mistä me otamme sen 20 kilometriä? Sen lisäksi meillä on oma ymmärrys siitä tällähetkisestä kyvystä ja valmiudesta, mitä meillä on materiaalia varastossa. Esimerkkinä COVID-19 suojavarustetilanne alkuvaiheen lähtö liikkeelle. Sitten siellä on keinoja, tilannekuvaa, tiedolla johtamista, analytiikkaa, välittämistä. Materiaali, yksi tärkeimpänä osana, että me löytäisimme materiaaliportfolion, pystyttiin meidän Suomessa niin kuin laatimaan, että me käytettäisiin vaikka samaa terminologiaa niin Utsioilta Hankoon, ja se on yhtäläisesti tunnistettu sille kriittinen, että tämä kuokka, tämä palokirves on se kriittinen materiaali, mitä me tarvitsemme sen suorituskyvyn tuottamisessa, ja sillä on sitten tarvittava määrä, sitä löytyy. Vähän mennään arvoketjuihin myös sisälle, eli kauanko meille kestää niiden materiaalien saanti tuolta toimittajalta tai toimittajilta, ja sitten, miten sitä olisi järkevää hankkia kokonaisuudessa.
Ja meillä on erilaisia keinoja, mitä tällä hetkellä käydään tämmöisessä läpi, että päätietoryhmää, tiedolla johtamisen niin kuin kokonaisuutta, tarpeiden tunnistamista ja oman toiminnan turvaamista tietoilla. Ja kun näitä materiaaleja tunnistaa, me tarvitsemme sitten varastointia, ehkä uudella lailla tarkasteltuna, että onko järkeä jokaiselle paloasemalle sijoittaa, vai voisimmeko keskittää eräällä lailla tarpeellisten määrällä tämmöisiä logistisia varastoja, mistä materiaalit niin kuin pelastustoimelle toteutetaan, tai voisiko ne olla keskitetyssä paloasemien yhteyksissä, eli me pystyttäisiin niillä materiaaleja vastaamaan siihen kysyntätarpeeseen siinä akuutissa vaiheessa. Mitä pelastustoimi tarvitsee ensimmäisen 24 tunnin aikana? Montako paloletkua, mistä se otetaan? Ja siellä voisi olla erilaisia varastointimalleja, kuten lääkkeiden velvoitevarastoimista aina käyttövelvoite, turva- ja varmuusvarastointiratkaisu. Terminologia ei ole tässä oikein, ei ole laissa perustetta, mutta meillä on jonkinnäköinen työmalli pitää olla, mitä käydään keskustelua. Ja nämä kokonaisuus muodostaa semmoisen virtual stockpilingin, eli virtuaalisen varastointi-inventaariotiedon, millä hallitaan materiaalia. Tai muodostetaan materiaalin tilannetietoisuus. Ja sitten keinoja siellä voisi olla jopa uudellaan tarkastella strategista kumppanuutta, että kaikki, jotka on meidän hallinnassa, vaan niitä on näille keskeisille strategisilla kumppaneilla, ketkä pystyvät toteuttamaan, tuottamaan, ja sitä materiaali kiertäisi sen kautta. Ja sitten olisi oikealla sijainnilla, mikä tukisi sitä pelastustoimen toimintavalmiutta ja suorituskykyä parhaalla mahdollisella tavalla. Sitten me tarvitsemme logistiikkaa, jolla me tuetaan suorituskykyä ja sen logistista osaamista ja ymmärtämistä lisää. Paljonko meillä pitää olla vaihtolava-autoja tai muuta kalustoa, jotta me pystymme siirtämään öljyntorjuntapuomit rannikolta sinne tarvitsemalle onnettomuusalueelle, eli se kapasiteetit, ja sitten ne pitäisi olla vielä yhteen sopivat eri viranomaisten eri toimijoiden kesken, tämmöinen logistinen standardi, pakkaus ja merkintä. Ja nämä muodostaa sen kansallisen, ja sitten meillä on RES-EU-kapasiteetit siellä, mitkä ne kehittämisalueita olemassa mukaan, että kansalliset järjestöt rakentavat, tukevat, toteuttavat valmiutta. No miten sen materiaalien varautuminen sitten jakautuu? Niin tuossa on tämmöinen karkea kaavio yritetty hahmottaa, eli siellä olisi riskianalyysi mukainen suorituskyky määrittää ne materiaaliset ratkaisut. Ne jakautuu sitten kahteen, mistä tullaan käymään tarkempi läpi, että on ei-materiaaliset ja ne materiaaliset ratkaisut. Ja materiaaliset ratkaisut sitten tarvitaan niitä valintoja, sitten millä materiaalilla se tuotetaan, se suorituskyky, niin laadullisesti, määrällisesti. Ja nämä sitten määrittävät ne erilaiset varastointiratkaisut ja näiden hallitsemiseksi tarvitaan materiaalin hallinta kokonaisuudessa. Ja tähän niin kuin liittyy, me tarvitaan tuotetietoa, eli materiaalin nimikkeistöä, luokkia, käsitekaaviota, toiminnallisia perusteita, jotta me pystytään yhteinen tämmöinen tilannetietoisuus muodostamaan. Tällä hetkellä pelastustoimella on X määrä materiaalin hallintajärjestelmiä käytössä, ja jos me katsottaisiin montako eri nimeä käytetään samasta materiaalista Suomessa, pelastuslaitoksen sisällä tai koko pelastustoimi Suomessa, niin se olisi mielenkiintoinen nähdä, että mitä termiä esimerkiksi paloletkusta käytetään tällä hetkellä. Ja siellä olisi esimerkkinä voisi olla materiaaliluokka, mihin materiaalit jaetaan tämmöisen pääkategorian luokan mukaan. No mistä se materiaalin varautuminen voisi koostua? Tällaiset osatekijät on tällä hetkellä pyritty tunnistamaan ja ei-materiaalisissa ratkaisussa. Tämä on sitten luonnos, niin kuin lukee, ettei kellekään mene paha mieli tulee olemassa. Siellä olisi aineettomia tuotantotekijöitä, eli pelastustoimen mahdollistajat. Siellä on niitä hallinnollisia rahoituskapasiteetteja. Sen lisäksi erilaiset kiinteistöhoidon järjestelmät, millä me mahdollistetaan, että pelastustoimi toimii, korjaamot, huollot ynnä muut. Lainsäädäntöä, mitkä olisi velvoittavia, ohjaavia ja asetuksella täydennettäviä. Sen lisäksi tarvittaisiin strategista johtamista, mihin pelastustoimi on menossa, jota toteutetaan kyvykkyyksien koottavien tehtäviä ja palveluiden ohjaamista, tiedolla johtamista, eli mitä tietoa syntyy, miten sitä tiedolla johdetaan ja siihen liittyvä analytiikka, nimenomaan sinne tulevaisuus, ennustava, ei peräpeiliin katsova analytiikka, miksi tapahtuu näitä asioita, mitä me tarvitsemme, mikä tämä kulutus aiheuttaa meille tulevaisuudessa muutoksia. Tietopohjaa riskianalyysistä, eli muodostaa sen varautumistarpeen, minkälainen tilannetietoisuus meillä tällä hetkellä on. Sitten toiminnan seurantaa, eli allokaatista tehokkuutta, tehdäänkö oikeita asioita oikealla tavalla, viranomaisyhteistoimintaa, mikä on meidän valmius tällä hetkellä tuottaa se suorituskyky,
sitten omatoiminen varautuminen, huoltovarmuus. Ja nämä ohjaisivat niitä materiaalisia ratkaisuja, missä materiaalivarastointi, logistiikka ja näiden teknologiset ratkaisut tuottavat tietoa sen materiaalisen ratkaisujen ylläpitämiseksi. Tämä on vähän monimutkainen, mitä tuossa käyty keskustelua läpi ja on yrittänyt tiivistää tämmöisen yksinkertaisempaan muotoon tämä vielä kokonaisuuden, jossa toimintaympäristövaatimus aiheuttaa tarpeen, johon vastataan hallinnollisilla vaatimuksilla, jota hallinnolliset vaatimukset ohjaavat strategista kokonaisuutta, jota ilmentymä on se valmius. Ja nämä ohjaisivat sitten sen kokonaisuuden materiaalisen ratkaisun toteuttamista. Ja jotta nämä nyt materiaalia ei lähde käymään läpi, mikä on kriittistä, mikä ei, koska meillä ei Suomessa tällä hetkellä ole yhteistä ymmärrystä siitä. Toinen näkee, että se suihkuputki on kriittinen ja toinen näkee, että se paloletku on kriittinen tai katuharja on niin erittäin kriittinen. Siihen ei lähdetä käymään läpi. Mutta yksi, mikä tietysti kiinnostaa, on paljon käyty keskustelua vuosien saatossa jo onnettomuustutkintakeskusta ja sen edeltäviä aikoja, on se, että minkälaisia varastointi pelastustoimella niin kuin voisi olla, ja tässä on täysin havainnollinen esimerkki pelastustoimen materiaalista varastoinnista, mitä voisi olla, mikä on jaoteltu 5 eri tasoon. Meillä on mahdollinen kansainvälinen RES-EU-varastointi Euroopan pelastuspalvelumekanismin, mitä on materiaali, mitä on sijoitettu Suomeen, tai Suomi on osa sitä kokonaisuutta mukana. Sen lisäksi meillä on se paikallinen pelastuslaitoksen tai hyvinvointialueen käyttövarasto, mitä se päivittäin toiminnoissa siellä tarvii. Sen lisäksi siellä olisi velvoitevarastointi erään lailla sen hyvinvointialueen riskien esiintyvien mukaan. Että se pystyy vastaamaan niihin riskeihin, mitä siellä sitten on. Ja sen jälkeen meillä olisi porrastettu varastointi, esimerkiksi kolme hyvinvointialuetta, niin sanottu yhteistoiminta-alue, muodostaisivat turvavaraston niissä kriittisten materiaalien osalta, mitkä olisi yhteisesti tunnistettu. Ja viimeisenä porttina voisi olla esimerkkinä esimerkiksi lääkkeellä valtion varastointi kautta varmuusvarastointi. Eli se on puhtaasti strategista varastointia, taktista varastointia ja sitten olisi teknistä varastointia olemassa mukana. Miten tämä sitten jakaantuu tästä alaspäin, niin tässä on yritetty havainnollistaa, mitä me tehdään. Pelastus SM on asettamassa materiaalisen varautumisen hankkeen tässä lähiaikoina, mihinkään liittyy siihen HVK:n kanssa tehtävään yhteistyöhön. Ja siihen ideana on se, yhtenä osana yritämme selvittää, minkälainen varastointijärjestelyt me pystyttäisiin vastaamaan materiaalin kysyntätarpeen muutokseen, toimitusketjujen häiriöiden muutokseen sekä kansallisesti vaikuttavan low high riskien kriittisen infran suojaamisen vaatimaan pelastujen materiaalisen vaatimisen. Ja hanke mahdollisesti lähtisi käyntiin elokuun alussa olemassa, missä sitä on jaksoteltu useilla eri työpaketeilla, jossa tuotetaan kriittisyysluokitus, jonka perusteella tehdään tämmöinen varastointimalli hallintasuunnittelu, ja tätä tukee sitten RES-EU-järjestelyt matkassa mukana. Ja tässä on yksi esimerkki täysin kuvitteellisesta materiaalitarpeen laskennasta. Esimerkki öljykentällä, ympäristövahinko merialueella, skenaarion mukainen Suomenlahdella. Tarve 200 henkilöä pelastustoiminnassa, 20 koko ajan pitää olla työskentelemässä niin rannalla, mantereella kuin vesillä, eli arviolta vuorokaudessa 400 henkeä. Jokainen henkilö tehtäväpaikalla kuluttaa, joku voi kuluttaa useamman tunnissa, mutta keskimäärin esimerkkinä yksi suojan tunnistettu likaantunut per tunti. Me tarvitsemme jokaista suojainta 9000 kappaletta. On pelkkä päiväkulutus. Jos arvio edelleenkään jolla rantatorjunta on mukana, on vain merialueen torjunta. Jos tilanne kestää skenaarion mukaan 14 vuorokautta, meille muodostuu noin reilun 100 000 suojan yksikön tarve. Ja mikä on tällä hetkellä se varastoinnin nykytila vastata pelastustoiminnalla tällaisen materiaalin tarpeeseen? Missä vaiheessa me saamme lisämateriaalia kaupallisilta toimijoilta vai saadaanko edes ollenkaan kotimaista? Eli puhutaan toimitusviiveistä. Kauanko kestää KV-apu plus sen KV-avun materiaali, mikä on se aika, minä aikana meidän pitää toimia. Ja sitten uutena tekijänä meille syntyy huomattava määrä jätettä suojaamista. Esimerkkinä tässä myös sitä logistisesta kapasiteetista, että montako vaihtolavaa tarvitaan 24 tunnin sisällä siirtämään niitä puomeja. No, maastopalosta tulee polttoainetta,
henkilöstöä, letkumäärää, kauanko se aktiivinen vaihe kestää. Nämä on täysin kuvitteellisia ratkaisuja. Ja niihin sitten esimerkkinä voisi olla käyttää käytännössä tämmöinen keissimallin, varastointimallin ratkaisu. Me tunnistetaan se noin 100 000 esimerkiksi tyvekhaalaria, ja meillä silloin varastointikapasiteetti pitäisi olla noin 130 000 tyvekkiä Suomessa. 14 vuorokauden pahimman skenaarion mukainen tilanne, plus sitten se saantiaika, millä me aikaa saadaan maailmalta Suomeen lisää. Ja arvioitu kulutus olisi vuodessa 10 000 kappaletta, ja tämä tieto ei ole mistään otettu, tämä on täysin keksitty, kun emme tiedä tällä hetkellä paljonko pelastustoimi Suomi kuluttaa esimerkkiä tyvekkejä. Ja siitä muodostuisi se kansallinen kapasiteetti, ja se olisi sitten jaoteltu erilaisiin varastointitasoihin, jotka muodostavat sen virtuaalivarastoinnin kokonaisuudessaan. Ja tämä olisi niin kuin yhteisesti kriittisesti, missä kriittisluokituksella tunnistettu, että tämmöisiä me tarvitaan. Tämä on se materiaali, mitä me ehdottomasti tarvitaan. Tämä sama materiaali käy öljyntorjunnassa, vahingontorjunnassa, CBR:n tilanteissa. Eli se ei ole yksittäisen onnettomuus- tai häiriötilanne kohtainen, vaan se soveltuu hyvin moneen onnettomuustilanteeseen, tilanteen hallintaan ja toimiin, mitä tarkastellaan semmoisella materiaaliportfolion avulla. Ja tästä voisi olla sitten jako erilaisia olemassa, että mikä on se vaikka hyvä alue riskien mukainen, onko se 3 vuorokauden maksimikulutusta vastaava määrä, pitäisi löytyä sieltä. Sitten yhteistoiminta-alueelta löytyisi se seuraava vaihe, vaikka 7 vuorokauden kulutusta tai 5 vuorokauden kulutusta, ja sitten se on kansallinen varasto, eli kun yhteistoiminta-alueen varastot on tyhjennetty, sitten se kansallinen löytys, mutta tähän pitää liittyä myös sitten se materiaalin kierrätys, että ei tule hävittämiskustannuksia ja materiaalit ovat käyttökelpoisia. Oleellisena liittyy myös logistiikka ja sen johtaminen, missä materiaali siirretään, milloin ne siirretään ja minne ne siirretään sinne onnettomuusalueelle. Tämä voisi ehkä tarkastella siitä näkökulmasta, tämmöisen toimitusketjun näkökulmasta, että avun antajalta avun tarvitsijalle, missä paikallinen alueen kansallinen ja kansainvälinen näkökulma on huomioitu, missä tarvitaan henkilö- ja kalustoresursseja, ja onko meillä saatavissa niitä kalustoresursseja siinä vaiheessa, kun me tarvitsemme vaikka juhannusaattona vaihtoehtoisia auto- ja kuljetusyrittäjiltä. Ja yksi merkittävimmistä tällä hetkellä suorituskyvyn vaikutuksen aikaansaamisesta, hyvin monet lähteet korostavat logistista kyvykkyyttä nimenomaan ensivaiheen logistista kyvykkyyttä ensimmäisen 12, 24 tai 48 tunnin aikana. Ja tämmöinen huomio on tullut esille, ei ole suurten onnettomuuksien aikana logistissa ei ole riittävästi mietitty, mikä vaatisi uudelleen vähän ennakkosuunnittelua lisää. No mitä se sitten logistiikka on? Se on sijaintia ja kapasiteettia, että meillä on kyky siirtää se materiaali paikasta X kuljettavan yksikköjen kapasiteettien avulla sinne paikkaan, missä ne tarvitsevat, ja miten sitten se viimeisen mailin haastet siellä tehdään. Esimerkiksi öljyntorjunnassa ranta-alueelta, saadaanko ne puomit lastattua niihin veneisiin, onko meillä soveltuva nosturikalustoa tai laiturikalustoa, ja pystyykö pelastustoimi itse vastaamaan, vai pitääkö meillä niin sanottu third partner flotaan, eli ulkoisen kumppanin tekemä osittainen logistiikka, millä me tuetaan kokonaisuutta matkassa mukana, eli välitön ja täydentävä logistiikkatarve, mutta yhtäläisesti tässä voi logistista tarvetta voi lisätä materiaalien tuhoutuminen, välittömän vaaran tai suoja-alueen alle jäävä materiaali, mikä on ennakkosijoitettu, mikä tuhoutuu tai ei ole käytettävissä sen häiriötilanteen aikana. Ja mistä me sitten saavutetaan se kokonaisuus? Meillä pitäisi olla tavoitteena varmistaa resurssien riittävyys ja pelastustoiminnan vaikutus. Me luodaan kyvykkyyksiä, jossa toimintamalliprosessit, henkilöstön osaaminen sekä tietojärjestelmät, joiden avulla saavutetaan se suorituskyky. Ja sitten meidän pitäisi pystyä johtamaan niitä kyvykkyyksiä, miten ja millaisilla resursseilla kehitetään, hankitaan, luovutaan tai poistetaan, jotta ne kyvykkyydet toteutuvat siinä vaiheessa. Ja aiheesta pikkuhiljaa lisääntyy infoa, lisää tulee, ja ennen kuin haastetaan sitä kenttää, haluttaisin, että saataisiin kentän ääntä kuuluville, näkyville, sitoutettua, vastuutettua ja osallistettua, ja saa laittaa mieltä askarrettavia kysymyksiä sähköpostiin, ja kokonaisuus ei ole millään lailla valmis, tällä hetkellä vain yksi keskustelualusta,
jota rakennetaan ja kehitetään tulevaisuuden tarpeita varten, ja vuonna XX on jokin aikana tavoitteena olla pelastustoimen materiaalinen varautuminen sillä tasolla, että se vastaa sen hetkistä toimintaympäristöä ja sen aiheuttamien riskien kokonaisuutta. Ja joka ikinen huomio, palaute, vie kentän suunnasta eteenpäin. Siinä lyhykäisyydessä pelastustoimen materiaalinen varautuminen. Karkea rautalankaversio oli yritetty tiivistää. Hienosti tiivistetty. Kiitoksia, Marko. Nyt mä annan suoran puheenvuoron sitten Huoltovarmuuskeskuksen varautumispäällikkö Katja Aholalle. Ole hyvä, Katja. Kiitos, Tiia. Ja kiitos todella paljon, Marko, tästä seikkaperäisestä esityksestä. Huoltovarmuuskeskus ja sisäministeriö ovat solmineet yhteistyösopimuksen. Yhteistoiminnan tavoitteena on tarkastella ja määritellä ne kriteerit pelastustoimen materiaaliselle varautumiselle, aivan kuten Marko tuossa jo hyvin kertoikin. Samalla me tässä projektissa katsotaan myös ne yhteistyömahdollisuudet, mitä kaikkea kansallisen turvallisuuden osalta me voidaan tehdä yhteistyössä. Työ on siis alkanut ja luvassa on useamman vuoden työprojekti. Ja tässä meidän yhteistyössä on tavoitteena löytää vastauksia pelastustoimen sekä pitkän aikajänteen että lyhyen aikajänteen materiaalisen varautumisen tarpeisiin. Hyvänä esimerkkinä toimii esimerkiksi pelastustoimen hankintayhteistyö, joka ehdottomasti kannattaa luoda jo normaalioloissa. Nyt vielä haastasin kuitenkin tätäkin yhteistyöprojektia pohtimaan myös vähän laajemmin varautumisen kenttää. Toivoisin, että huomioitaisiin myös pelastustoimen immateriaalinen varautuminen. Marko tuossa jo toikin esille esimerkiksi tekoälyyn ja tietoliikenneyhteyksiin ja tietotekniikkaan liittyviä haasteita. Mutta mitenkä pelastustoimi varautuu esimerkiksi tiedonhuoltovarmuuteen? Osaamiseen, kyvykkyyksiin, mitä resursseja se vaatii, minkälaisia logistisia palveluja esimerkiksi tarvitaan siihen, että voidaan hyödyntää myös kansainvälisiä asiantuntijoita tietyissä vakavissa häiriötilanteissa tai poikkeusoloissa. Kiitos. Erittäin konkreettinen hyvä esimerkki siitä, miten yhteistyössä eri hallinnonalat voivat kehittää kansallista turvallisuutta vastaamaan tässä hyvin haastavassa hybridiuhkien maailmassa niihin tarpeisiin, mitä turvallisuus tuo tullessa. Tiia, ole hyvä. Kiitoksia, Katja. Haluaako Marko vastata Katjalle saman tien jotakin? Joo, kyllä on sitä osalta, että se aihe on tunnistettu ja siihen ei ole niin sanottua pikavoittoa tällä hetkellä olemassa. On iso haaste rakentaa sellainen, mikä on kestävä, mitä me pystymme ennustamaan 5 vuoden päästä. Ja ei ole helpoin tapa tällä hetkellä varmasti, että meillä on toimijassa niin valtio kuin kunta kautta hyvinvointialue, mitä sitten se tulevaisuus tuokaa olemassa. Miten ne yhteensovitetaan, niiden tehtävät ja vastuut. Ja siksi tässä halutaan haastaa sitä kentän väkeä antamaan niitä yksittäisiä palautteita sieltä, että mitä he näkevät. Ja tuosta katsoin Flingan taulua, siellä oli muutamia palautteita tullut jo. Esimerkkinä negatiivisina asioissa vaikka varastojen hajanaisuus. Ja tuohon mä muutama kommentoin noihin kommentteihin takaa sellaisen ajatuksen, että ne, vaikka varastot ovat hajallaan, ne kuitenkin tukevat sitä paikallista toimintaa siinä vaiheessa, missä se riskiperusti on sijoitettu. Meillä on vaikka esimerkiksi ydinvoimala onnettomuus, se on hyvin paikallinen, kuitenkin muutaman 10 kilometrin säteellä vaikuttava alue. Miksi sen materiaalin varastointi on sijoitettu vaikka Lappiin tai Lappeenranta, jos ei se ole sillä välittömässä alueella? Meidän pitäisi pystyä tunnistamaan se varautumistarve, mitä pelastustoimi tarvitsee ja missä ajassa, eli se aikaviive. Ja mitä vaikutusta niillä materiaaleilla siinä vaiheessa on, jos niitä ei ole saatavissa. Eli minkälaisen kaskadi-ilmiön se aiheuttaa, että jos niitä materiaalia ei ole saatavilla sen ensimmäisen tuntien aikana. Se on positiivista asiaa tästä keskustelualustasta. Mä en tiedä, näkyykö flingataulu teillä siellä tällä hetkellä.
Kyllä. Kyllä näkyy. Siellä on esimerkiksi tullut positiivisia asioita yhteistyön naapureiden kanssa. Kyllä. On tunnistettu, meillä on yhteistyöviranomaisia, RVL, poliisi, sisäisen turvallisuuden toimijat. Yhtäläisesti isona tekijänä huoltovarmuuskeskus on matkassa mukana kansainvälisen materiaaliamuontamisessa kautta myös kansallisessa, mitä meillä olisi kansallisesti niin kuin täällä tunnistettavissa niitä tekijöitä. Mallit pitää olla joustavia, ei tämmöisiä riippuvaisia. Ja sitten osa edelleen määräavut on materiaalin perusta, mutta kuka sen määrittää, että se määrävahvuus on 10 kilometriä, vaan se määrävahvuus pitäisi perustua siihen todentamaan, että miten pelastustoimi omalla suorituskyvyllään pystyy hallitsemaan sitä häiriötilannetta. Ruotsalaiset on jonkun verran tutkinut viime vuoden aikana sitä näkökulmaa, että heillä tällainen varautuminen perustuu kahteen asiaan, ennalta tunnistettuun ja siihen näkökulmaan, mitä suorituskykyä heidän olemassa oleva kansallinen ja paikallinen valmius pystyy tuottamaan, ja se muodostuu kahdesta kokonaisuudesta. Ja siitä muodostuu se määrävahvuus sinne sitten paikalle. Se ei ole se 100 kuokkaa tai 1000 kuokkaa, vaan siinä on tunnistettu suorituskyvyllä pystytään rajoittamaan vaikka tulvan aiheuttamia vahinkoja näihin 20 taloon, jolloin se todellinen varautumistarve on pikkasen pienempi. Mutta se vaatii siinä, että niitä materiaaleja on käytettävissä alkuvaiheessa huomattavasti enemmän kuin mitä normaalista. Sitten siirrän näitä negatiivisia asioita. Tämmöistä tarkoittaa kuljetuskapasiteetin konttipula. Niin kuin toin esille, että se logistiset kapasiteetit on haaste ja on nähty. Ja sen, että se määrittämisessä meillä on hyvää työtä tehty niin Sökö-hankkeessa, Saimaalla kuin Suomenlahdella, Pohjanlahdella, Saaristomerellä. Minkälainen maksimilogistinen kapasiteetti me tarvitaan niin kuin öljyisen jätteen siirtämiseen, mutta sitten toisaalta sitä kokonaisuutta ei ole tarkasteltu, että mistä me saamme ne ajoneuvot ja materiaalit, millä se materiaali siirretään. Ja siihen niin kuin liittyy tuo, että konttipula on yksi varmaan todennäköinen, entäs ne autot, millä ne kontit siirretään, miten ne materiaalit, onko ne yhteensopivat, jos se tulee vaikka Satakunnasta Varsinais-Suomeen, soveltuuko ne, pystytäänkö Satakunnan kalustolla siirtämään Varsinais-Suomen kalustoja ja niin edespäin. Tilannetietoisuuden puute on tunnistettu viime keväänä, kun pelastuslaitokset joutuivat tuottamaan materiaalista tilannekuvaa tällaisen manuaalisen toimintojen avulla. Ja tätä samaa tietoa on tullut niissä esiselvityksissä 18-19 esille, ja siihen nyt pyritään hakemaan ainakin esiselvityksen avulla tämmöistä ratkaisua, että minkä näköinen pelastustoimen materiaalinen tietojärjestelmä, tietovaranto, mitä ikinä halutaankin käyttää, niin voisi kansallisesti olla. Pelastuslaitoksillahan on käytössä joillakin tämmöinen tietokanta tai pohjainen järjestelmä, mutta miten me saadaan tiedot koottua sieltä yhteen? Voisiko se olla yksi esimerkiksi johtamisen materiaalisen varautumisen tilannekuvan niin kuin yksi kriteeri matkassa mukaan. Nythän me tiedetään, että Pekellä, Kejolla, missä ne autot ovat, mutta me emme tiedä, mikä niiden materiaalinen suorituskyky siinä autossa on. Tai me nähdään, että alukset on rannassa, mutta me emme näe, että minkälainen se aluksen kyky on esimerkiksi siirtää sitä puomia ja onko sitä öljyntorjuntapuomia ollenkaan. Negatiiviset asiat oikeasti toimii järjestelmät tässä valinnasta pelastustoimia. Voisiko siellä olla mukana, että meillä on tiettyjä osa-alueita, millä esimerkiksi logistiikka, tietyt kriittiset materiaalit olisikin hyvinkin keskitettyjä matkassa mukaan. Nämä on kaikki tulevaisuuden liittyviä asioita. Kehitettävät asiat, tekninen tilannekuva varastoista, se liittyy siihen digitalisaatioon, sopimusten hallinta, kunhan me tunnistaisimme ne materiaalivastuut, pelisäännöt, kyllä, suorituskyvyn osalta, ja omat varastointivelvoitteet, tämä liittyy siihen kalvoon, missä oli, että meillä on niitä tavoitetasoja, mikä on se paikallisen suorituskyvyn tavoitetaso, mitä materiaalia se tarvitsee suorituskyvyn tuottamiseksi, niin se olisi se tavoitetaso varastointi siellä paikallisella tasolla. Sitten kaikkien ei tarvitse varastoida kaikkia, tämä on nimenomaan sellainen kokonaisuus, mitä pyritään ajatelemaan, että ensin me tunnistetaan se materiaali, mitä me kriittisesti tarvitaan, ja sen jälkeen me mietitään niitä varastointi- ja logistisia ratkaisuja, jotta kaikki eivät varastoisi kaikkia, vaan se olisi keskitettyjä, mahdollisesti keskitettyjä varastointiratkaisuja, vastuuta ratkaisuja olemassa, että kokonaisuus niin kuin toimisi
siinä vaiheessa. Osahan voi olla, että ei ole pelastustoimen hallinnassa edes ne materiaalit. Ja sitten se, kuka määrittää materiaalitarpeen tällä hetkellä taho, niin se, kyllä ne toimijat näen sen, että toimijoiden pitäisi tunnistaa se materiaali, millä se tehokas pelastustoiminta, suorituskyky tuotetaan. Ei se ole ministeriön tai aluehallintoviranomaisen tai muiden tehtävä. Kyllä se toimija siellä, kuka tekee, niin sen pitäisi pystyä arvioimaan, mitkä ne materiaalit ovat heillä se kaikkein kriittisin. Ja siihen me tarvitaan yhdessä eri toimijoiden kesken tämmöinen yhteinen ymmärrys tai näkemys siitä, että mitkä materiaalit ovat ne kriittisiä ja mitkä ei ole kriittisiä. Siihen nimenomaan nyt sitten siinä HVK ja SM-hankkeessa lähdetään hakemaan tämmöistä yhteistä ymmärrystä rakentamaan. Siinä nopea lappuista palaute ajatuksista. Kiitos. Niitä saa varmaan sinne edelleenkin pistää lisää. Saa laittaa lisää. Edelleen, kyllä. Tämä Flingaan pystyy laittamaan näitä, jos tämän webinaarin jälkeen herää vielä ajatuksia, niin toivottavasti no, tänne vielä. Mä suljen sen huomenna aamulla. Se osoite on sinne auki, niin se mä pystyn sen hallinnalla sitten huomenna aamulla niin kuin sulkemaan kiinni sen jälkeen. Että huomenna aamulla, jos on, niin voi käydä nakkaamassa tai sitten sähköpostiajatuksia. Kyllä. Karvosen Mikolta on tullut kommentti ÖT-kuvioihin liittyen. Tällä hetkellä RVL hallinnoi valtion valmiusvarastoja 11 kappaletta. Tavoitteena keskittää materiaali 4-5 varastoon logistisesti järkevimmille paikoille, ja tämä vaatii yhteistyötä pelastustoimen kanssa. Ja näitä varmaan riittää muitakin. Kyllä se vähän näin on, että on useampi eri toimija on tällä hetkellä tunnistanut ja herännyt siihen, että miten niitä tehokkaasti tehdään. Ja tuohon niin kuin voin kertoa, että maailmalla niin kuin, nimenomaan, jos tarkastellaan humanitaarista logistiikkaa tai humanitaarista toimitusketjuja, ne on hyvin tarkkaan niin kuin miettineet, missä varastot ovat, mitä niiden varastossa sisällä ovat materiaalit, jotta sillä saadaan paras vaikutus. Ja se kokonaisuus niin kuin, ei se rakennu yhdestä osasta, vaan siellä on hyvin monta osa-aluetta, mistä se kokonaisuus rakentuu. Mutta semmoinen tuon osalta. Kiitoksia. Ajatuksia. Löytyykö joltain muuta vielä jotain ajatuksia, kysymyksiä, jotain muuta, miten haluaa haastaa Markoa? Nostakaa kättä rohkeasti vaan pystyyn. Ja mikrofoni auki, jos kysymyksiä siihen liittyen löytyy. Tomi laittoi meille tuohon näkyviin vielä mukavasti mainoksen tästä, että muistakaa kaikki, jotka ette ole vielä Palopäällystöliiton jäseniä, niin liittyä pikaisesti. Nyt on mainospuhe pidetty. Ei näytä käsiä nousevan tai chattikenttään tulevan myöskään Markolle mitään sen enempää kysymyksiä. Ja turhaan me siinä vaiheessa sitten ruvetaan tilaisuutta pitkittämään. Mä haluan esittää suuret kiitokset Markolle ja Katjalle. Tämä oli oikein hyvää ja mielenkiintoista keskustelua. Ja tähän on hyvä päättää kevään viimeinen varautuminen ja väestönsuojelujaoksen tuntiturvaa webinaari. Syksyllä sitten taas elokuusta alkaa tarjolla monipuolinen tarjonta näissä meidän webinaareissa, joten toivottavasti näemme taas silloin. Ja jaoston johtokunnan puolesta haluan toivottaa teille kaikille oikein hyvää kesää. Kiitoksia kaikille.